Meillä on Kouvolassa yksi asia, joka tekee talvistamme erityisiä. Lähirinne. Laskettelukeskus, jossa on jo vuosikymmeniä vietetty perheiden yhteisiä ulkoilupäiviä, koettu lapsen ensimmäinen lasku ja kokoonnuttu liikkumaan ystävien kesken. Monet meistä ovat kasvaneet täällä ja nyt uusi sukupolvi jatkaa perinnettä. Tulevat talvikaudet ovat kuitenkin vaarassa Mielakan ajauduttua taloudellisiin vaikeuksiin. Rinnekeskukselle tärkeä kesäkausi peruuntui viivästyneen hissiremontin takia ja talvikauden aloittamiseen tarkoitetut varat ovat jääneet saamatta. Käynnistimme tukikampanjan tulevan talven pelastamiseksi ja pyydämmekin nyt yhteisön tukea tässä alamäessä. Mielakka merkitsee mulle semmoista henkistä hyvinvointia, fyysistä hyvinvointia. Se on vastapaino sille muulle arkielämälle. Mun asiakasryhmä on erityisesti nepsy, neuropsykiatriset lapset ja nuoret. Mielakka on ainutlaatuinen sen takia, että voi mennä harrastamaan silloin, kun siltä tuntuu. Ei tarvitse olla tiettyyn kellonaikaan, vaan voi olla silloin, kun on itselle sopiva hetki. Jos mä ajattelen mun lapsille, miten merkityksellinen tämä on, niin tämä on se paikka, missä he on luoneet ystävyyssuhteet. Ja tämä on äärettömän tärkeä, tosi monelle nuorelle ollut paikka saada ystäviä. Miten te olette itsenäisyyspäivää tullut tänne viettää? Eikö pitäisi olla katsoa linnanjuhlia himo? Ei se oo, mutta oli se pakko tulla ottaa parit temput tänne. Pääsit sinäkin töihin? Kyllä. Mielakan rinnekeskus on merkityksellinen alueen vetovoiman ja matkailun kannalta. Erityisen tärkeää toiminta on paikallisille nuorille, ja onhan täältä noussut mestari maailmallekin. Rinnekeskuksella on myös työllistävä vaikutus, ja se on monelle ensimmäinen kosketus työelämään. Mä kuulun parkkitiimiin ja mä käyn laskemassa joka päivä Mielakassa ja huollan kanssa suorituspaikkoja. Mä toivon, että Mielakka pysyisi pystyssä, että mä pystyn ehkä tulemaan ammattilaskijaksi ja voisin työskennellä täällä laskettelun parissa tulevaisuudessa. Olen opettajana hiihtokoulussa ja olen mukana Kouvolan hiihtoseuran toiminnassa. 6-vuotiaasti lasketellut täällä ja tämä on kuin toinen koti. No, jos hiihtokoulun toiminta täällä päättyy, niin se on tietysti henkilökohtaisella tasolla tosi iso juttu. Ja tietysti myös niin kuin matkailupalvelujen tuottajana niin huono juttu, jos Kouvolasta puuttuu tällainen palvelu kokonaan. Kaikkemme on tehty ja olisi sääli, jos Rinnekeskuksen toiminta päättyisi tässä vaiheessa. Hissien sulkeutumisen myötä alueelta katoaisi osa Kouvolan identiteettiä. Tämähän merkitsee Kouvolan alueelle hirveän paljon, koska täältä käy ulkopuolipaikkakuntalaisia, tulee pitkältä matkalta tänne laskemaan mäkeä. Ja Mielakka on iso liikuntapaikka koko tälle Kymenlaaksoon. Lähirinne merkitsee mulle tosi paljon. Jos Mielakka ei olisi, niin en pystyisi jatkaa lasketteluharrastusta. Mielakka tarjoaa ainutlaatuisen harrastuksen, jossa koko perhe voi osallistua siihen. Mutta missä harrastuksessa? Muualla niin jalkapallo vaikka, jääkiekko, niin siellä huuellaan laidalta, mutta täällä voi laskea porukalla. Jos Mielakka ei olisi, sitten ei olisi hirveän lähellä enää laskettelupaikkaa ja se ei olisi enää kivaa. Sitten mä en pystyisi nähdä mun kavereita. Mitähän tällaiselle vanhalla miehellä olisi mitään muuta? Niin harrastaminen menisi aika vaikeaksi. Meillä ei olisi perheen kanssa yhteistä harrastusaikaa niin paljon. Ei pysty enää käymään missään muualla. Tämä on meille tärkeä paikka. Mahdollisuus oppia, mahdollisuus edetä. Paikka, missä mä oon viettänyt koko mun elämän. Todella iso semmoinen menetys tälle ympäristölle ja täällä näillä lapsille ja lapsiperheille, että mihin ne sitten menee. Tuleehan siitä aika iso lovi tänne. Minkälainen lovi siitä tulee? No semmonen Mielakan meno. Iso lovi. Pidetään Mielakan rinnekeskuksen toiminta pystyssä nyt ja tulevinakin talvina. Osta tukipaketti jo tänään ja ole mukana pelastamassa tulevaa talvea. Tukipaketit löydät osoitteesta www.mielakkashop.com.